Seuraavina 2 Piglet, 8 Spitfire ja loppukaarteista 300 metriä jäljellä. Suoralle saapuu johtopaikalla 1 Stone Capes Violet, tuntumassaan toisella 7 Iron Heart, 6 Alves Hope kohoaa kolmannelle, johtavan takana on kiinni 3 Carbon Combo. Runsaat 100 metriä matkaa maaliin, 1 Stone Capes Violet johtaa, 7 Iron Heart tuntumassa ja 3 Carbon Combo on kolmantena. Uras avaa voitolla 1 Stone Capes Violet. Metriä runsaat jäljellä ja 1 Stone Capes Violet lisää vauhtia johtopaikalla. 5 Stone Lake Alex jatkaa sen takana. Rinnalla on 4 Mike Tyrrell. Kolmannella on kirjassa 2 Rocktown Blended ja neljännelle vaihtaa 10 Fortune Will Garden. 1 Stone Capes Violet johtaa ja 1 Stone Capes Violet hallitsee pienin määrin karkaamuilta. Toisena on 5 Stone Lake Alex, kolmantena 2 Rocktown Blended. Voitto on 1 Stone Capes Violet. 0,0 ja viimeinen 500 metriä käynnistyy. Se käynnistyy numeron 2 Mama I'm Home johtaessa, 6 Stone Capes Violet ulkopuolella, 1 Red Caviar vaihtanut toiseen ulossa, 5 RK Timid jatkaa kolmatta rataa, perässään 10 Ekola Konda, tämän takaa iskee 4 12 Mikkan ja sitten tullaan loppusuoralle. Suoralle kärkipaikalla 2 Mama I'm Home, mutta ulkopuolella 6 Stone Capes Violet on vahva, 1 Red Caviar jatkaa kolmantena. Suora jäljellä 6 Stone Capes Violet siirtyy johtoon, 2 Mama I'm Home, 1 Red Caviar tuntumassa, 6 Stone Capes Violet, 1 Red Caviar, voittoon 6 Stone Capes Violet. Kirjassa kolmannella, takanaan 8 Gliding Star. Kärjessä menee 1 Charisma River, rinnallaan 4 Stone Capes Violet, kärjen tuntumassa kolmannella nyt jo 7 Precious Rock, perässään 8 Gliding Star, sitten sisällä 5 Zolas, rinnallaan 3 Count Romeo ja kirikaistolle hyökkää myös 6 Geniflex. Kun tullaan loppusuoralle, on runsaat parista metriä matkaa maaliin, sisällä on 1 Charisma River, toisella 4 Stone Capes Violet, joka siirtyy johtoon. 7 Precious Rock jatkaa kolmatta, 8 Gliding Star neljättä ja aivan ulkoa vielä 6 Geniflex. Kamppailu kakkosijasta, ei ykkössijasta, ylivoimainen lopulta 4 Stone Capes Violet. 6 Geniflex, johtava rinnalle ilmestynyt 10 Father's Hope, tämän rinnalla hehkuttaa 11 Stone Capes Violet, neljäntenä tulee 1 William Way, hukkaa Ravisa ja laukka numerolle 1 William Way, neljänneksi etenee 5 Spinate, loppusuora on avautumassa 3 Precious Rock, torjuu ulkoa tulevaa uhkaa, 10 Father's Hope on toisella ja hyvin ryvistelee 11 Stone Capes Violet, sillä on paras potku päällä ja se hyvästelee samassa muut. 10 Father's Hope on kakkosena, kolmanneksi kirii 5 Spinate. Helppoa voittoa jyrää 11 Stone Capes Violet, Ari Moilanen. Kolmatta rataa nyt 10 Condeessa ilman vetoapua. Dictisläs ei tällä hetkellä siis kiriväyliä, sisällä pussissa myös 2 Caboose. Loppusuoralle kaarutaan. 4 Stone Capes Violet jatkaa kärjessä. Rinnalla haastaa 5 Sophie Halm ja kolmatta säästää 10 Condeessa. Stone Capes Violet rinnalla on sitkeä 5 Sophie Halm ja ulkoa 10 Condeessa. Kolme rinnan tullaan Stone Capes Violet, Sophie Halm ja Condeessa keulasta kestää 4 Stone Capes Violet.